Milloin haastavuus ei ole enää ikätasoista kehitystä, vaan olisi syytä hakea apua? Kehitys tarkoittaa sitä, että silloin tapahtuu jotain etenemistä. Kehitys etenee hyppäyksittäin, se on ihan tavallista, joskus se on tasaisempaa. Valtaosalla nuoristahan ei ole mitään sen kummempaa kaoottista vaihetta. Useimmat pääsee ihan nätisti sen vaiheen ohitse ilman, että siinä olisi mitään sen kummempaa. Mutta siihen kuuluu heilahtelu ja hyppäyksellisyys, joka tarkoittaa silloin vaan sitä, että pitää miettiä, että eteneekö se. Onko jotain semmoisia piirteitä, jotka tosiaan herättävät semmoista huolta, että nyt pitää puuttua tähän. Silloin seurataan se, mikä yleensä tulee helpommin esillekin, on tietenkin se käyttäytyminen. Käyttäytyminen siitä, että mitenkä nuori pystyy kommunikoimaan sekä ikätovereiden kanssa että aikuisen kanssa. Pystyykö hän sopeutumaan, pystyykö hän keskittymään, pystyykö hän hillitsemään impulsseja, miten hän tuntuu käsittelevän omia tunteitaan. Ja seurata sitä, että onko tässä jotain systemaattista semmoista, joka toistuvasti tämän nuoren kohdalla tuntuu oudolta, poikkeavalta, sillä tavalla, että se siihen niin kuin väistämättä alkaa kiinnittää huomiota.